Sitten tuottajapuolella niin kuin vastaavasti tuottaja on sellainen, joka myy jotain, jonka hän on niin kuin ideoinut tai konseptoinut ja tuottanut. Tai ostanut jotain tuotteita niin kuin myydäkseen sen eteenpäin. Siis nämä niin kuin toiminnot tästä niin kuin pitää symmetrisesti kohdata, niin silloin on vaikea. Julkinen palvelutuotanto taas lähtee siitä, että meillä on kuntalaisia. Kuntalainen ei ole asiakas, vaan kuntalainen on kuntalainen hallintoalamainen perussubjekti, joka saa äänestää varmasti joskus, jonka pitää maksaa veronsa, ja sitten hän käyttää niitä palveluja, mitä hänelle suoraan asettaa käytettäväksi. Ja kunta taas sitten niin kuin määrää, mitä tuotetaan, sopii erinäköisistä asioista, antaa verot ja saa valtion tukiaisia. Sitten siellä kehitellään erinäköisiä konsepteja siitä. Sitten niin valitaan erilaisia palveluja ja tuotetaan ne, ja sitten niin kuntalainen vaan käyttää. Yksi variantti tässä on tietysti sellainen tilanne, jossa terveyspalvelussa varsinkin on niin vakuutusrahoitus, ja silloin vaan tämä ostaja ja maksaja niin piipalle irtoa tässä ja muuten on sama. Mutta sitten katsotaan tätä tilaaja tuottajamallia. Niin on tässä vielä se ongelma, jos laitetaan edellisen kalvon, että kun tänne sotketaan Kelaa ja valtiota ja jotain ulkopuolista instanssia ja muuta, niin se vastuu katoaa ihan kokonaan. Tuossa edellisessä niin oli vielä se, että se on jollain lailla selvä, mitä se kunta tekee. Sitten kun tuohon otetaan Kelaa ja tuohon otetaan jotain erilaisia hallintohimmeleitä väliin ja jotain muuta, niin ei tuosta yhtään mitään. Siellä on kukaan vastuja kenelläkään. Tässä siis on kolmikannallisen rahoitusmallissa, jonka käytännön seuraus on se, että se on tiivitellyt, minkä takia esimerkiksi aika tavanomaisen ortopedisia toimenpiteitä, joku polven täytysleikkauksia tai muuta, ja niin kuin Suomessa joutuu odottamaan 6 kuukautta sairauslomaa. Miksi? No siksi, että Kela maksaa sen sairaspäivärahat, mutta kunta ja kunnan sairaanhoitopiiri joutuisi maksaa sen leikkauksen. Niin täällä siis hassataan ja pilataan ihmisten elämää ihan vaan sen takia, että nämä niin rahoituskanavat ei niin taivu yhteen. Mun paikassa kuraa 808 kuukautta, kun se venäli polvitäydys, olkapäätäydystystä, että tämä on ihan tuttu meiltä himasta kyllä. Kyllä joo, ja se odotusaika voi maksaa niin kuin 10 kertaa enemmän kuin toimenpide. Joo, taas jälleen kerran, onko meillä mukaan joku rahaa puhua tässä maassa? Ja tommoseen on rahaa. Noin, mutta nämä tilatuottajamalli on periaatteessa vaan sitä, että kunta edelleen niin kun valitsee ja maksaa. Sitten se ottaa jonkun tuottajan tähän, joka voi olla nyt sitten kunnan oma organisaatio, liikelaitos tai ulkopuolinen osakeyhtiö tai toiminimi tai joku. Ja sitten tässä vaan niin sovitaan ja sitten nämä tuottaa ja käyttää. Tosiaan ottaen tässä tilaajatuottajamallissa ei oikeastaan tapahtunut yhtään mitään. Siis siinä ei tapahtunut mitään muuta merkittävää kuin, että nyt vaan niin kunnan, että mahdollisesti niin kunnan oman tuotannon sijasta siinä on yksi tämmöinen osakeyhtiö. Mutta osakeyhtiön asiakas ei ole kuntalainen, vaan kunta. Siis asiakas on se, joka valitsee ja maksaa. Kuntalainen on vaan nyt sitten se käyttäjä. Ja jos olet käyttäjä ja palvelutuottaja, se on ihan sama, onko se yksityinen osakeyhtiö vai mikä. Mutta jos he saa niinku rahansa joltain muulta, niin et sä ole niinku asiakkaan kaltaisessa neuvottelussa. Meillä esimerkiksi Aalto-yliopistossa aikoinaan niin kuin, viisaudessa niin kuin kilpailut matkatoimistoja, mitä me käyttää, kun tehdään virkamatkoja. Suomen matkatoimisto. Voitti tämän diilin, ja siis niin paskaa palvelua en näkynyt ikinä missään. Se näki, kun meni käymään siellä niin eräät toimitiloissa, niin siellä oli näitä eri tiimejä. Ja sitten siellä oli joku lappu, oli siis tämä, joka hoiti sellaisen TKK-matka-asioita. Niin niin siellä istui kaikki luuserit ja kaikki näin. Se näki jo heti sitä ovelta, että missä on niin se fiksu jengi, joka hoiti niin Nokia ja muita, ja missä on se luuseri jengi, joka hoiti niin meitä, jos me oltiin niin julkissektorissa. Mutta ja sitten niiden kanssa asioilla on tosi kenkkumasta, koska en mä ole niiden asiakas. Niiden asiakas oli tekninen korkeakoulu, joka on tehnyt niiden kanssa liikin. Ja se, että on tyytyväinen tai tyytyväinen, ei ole mitään merkitystä, koska mä olen vaan nyt se toiminnan kohde. Siis se, joka käy häiritsemässä. Niin. Kyllä tuossa yksi asia muuttuu tuossa tilaajatuottajamallissa, ja se on se, että aikaisempaa verrattuna, kun kunta ostaa kunnalta, niin se määrittely on se, että me valitsemme, että me ostamme ne itseltä. Ja
kun taas tuossa tilaajatuottajamallissa kunta joutuu kuitenkin määrittämään hieman, mitä he ostaa. Joo, just näin. Ja sen takia mun mielestä ei pidä vastustaa tilaajatuottajamalleja, koska se on ensimmäinen askel. Siis tilatuottamalla on kvasimarkkina, siis semmoinen leikkimarkkina, joka on välttämätön ensimmäinen askel kohti niin kuin oikeita markkinoita. Ja siinä pitää niin kuin, niin kuin harjoitella tätä niin kuin ostamista ja myymistä. Ja syy, minkä takia nyt sitten on ollut näitä terveydenhuollon IT ja muulla puolella tämmöisiä niin kuin sanoneet, että kunnat ei osaa ostaa. Miksi kunnat ei osaa ostaa? Onhan kunnilla ollut niin kuin omaa tuotantoa niin kuin vuosikymmeniä. Voisi kuvitella, että omalle tuotannolle on ollut laatujärjestelmiä, on ollut kustannusseurantaa, ja on ollut laskentaa ja on ollut ohjausta sitä normaalia managementtia. Miksi tämä sama managementtia voi siirtää sitten tässä tuottajan vaatimuksia, siis sopimusvaatimuksia, että hei, sä oot osakeyhtiö, tuu meille siivoamaan ja hoitaa meidän vanhuksia, että sun pitää toimia samalla laatu ja muilla normeilla kuin meidän oma tuotanto. Tuossa on meidän oman tuotannon normit, ota noin, luen siitä, tee samaa. Tarjoaminen. Eikö näin voi tehdä? Ei voi tehdä, koska omaa toimintaa ei koskaan johdettu. Siis se on ollut huomioon, että nyt yhtäkkiä pitäisi olla niin kuin kustannuslaskentaa, laatujärjestelmää, määrittelyjä, niin sitten niin ei tiedä hyvin, mitä tehdä. Siis tämä on minusta niin järkyttävää. Ja että näin suuria niin palvelutuotantomassoja on tehty ilman mitään niin ammattimaista johtamista. Ja nyt se käy ilmi, kun se palvelu pitäisi ostaa ja tehdä sopimus niin kuin yksittäisen niin kuin palvelutuottajan kanssa. Mutta tämä on erittäin hyvä harjoittelu. Tämä pitää niin harjoitella, että kompetenssiin rakentamiseksi. Yes. Nyt me ollaan menossa siihen suuntaan, että tehdään vain isompia kuntayksiköitä ja ruvetaan tuottaa kaikki taas. Yritetään niin kuin, tehdä iso, kasvatetaan kuntakoko, niin tämä varmasti niin kuin paranee sillä, että kun kunta ostaa kunnalta. Niin tämä on jotenkin joku viisistäkin. Niin, siinä on tietysti, että kunta ostaa kunnalta, on nyt se törkeä malli, mutta sit samalla sapluunalla kunta voi tietysti ostaa nyt yksi. Joo, niin. Joo, mä jonkin verran tämän kanssa ollut tekemisessä. Siinä on ihan hyviä puolia, jos tilaajatuottajamallissa pitäisi olla tuonut julki niin kuin semmosia tiettyjä, että siellä on ollut valikoituja palvelutuottajia ja valmiiksi, jotka sitten on saatu avattua kilpailuja, että ne on niin kuin positiivisia kehityksiä tuon osalta, mutta toisaalta niin kuin edelleenkin niitä pystytään räätälöimään tämmöisiä kilpailutuksia kuntien puolta ja sitä tehdään julkisen sektorin puolta. Ne räätälöidään tietylle palveluntuottajalle etukäteen. Se on käytännössä ihan julkista korruptiota, mikä tehdään sinne. Tehdään semmoisia laatukriteereitä, mitkä ei oikeasti sen palvelun osalta ole millään tavalla oleellisia, mutta sitä ei ole millään tavalla esimerkiksi siihen voi laittaa semmoisia. Joo. Laatukriteereitä. Korruptio syntyy kaikkein helpommin just tämmöisen julkisen ja yksityisen rajapinnassa. Ja sittenkin kun se on älytöntä, että siinä niin kuitenkin se aloittelu osa-alue, että miten suuri osia kilpailuttaa ylipäätään, niin se on älytöntä, koska ne on täysin massiivisia. Semmoista kukaan ei niitä oikeasti pysty hallittamaan niin yksityisellä tai julkisella puolella. No. Se on liian suuri se hankintasysteemi, mikä on, siellä oli tätä yksi palvelun puhuttu. Joo, just näin. Joo, Ilkka, sä sit Tampereen näin omasta kokemuksesta Tampereella. Kyllä siinä on myös ero se, että jos puhutaan yksityisen hankinnoista tai julkisen hankinnoista, että meitä vaikkapa kunnassa sitoo hankintalaki. Että se, että miten me tehdään ja sitten joku voi argumentoida, että totta kai, että hankintalaki on huono. Kyllä mäkin olen tullut siihen tuokseen, että kyllähän se niin täysin erilaista on yksityisenä organisaationa kilpailuttaa jotain, kun sitten tehdään näitä julkishankintoja, kun ikään kuin sulla on se tietynlainen kriteeristö, joka voi olla, että jos sä kilpailut, niin sä et voi teoriassakaan päästä hyvään lopputulokseen. Joo. Tiedätkö sä muuten, minkä takia on olemassa laki julkisista hankinnoista, mutta ei ole lakia yksityisistä hankinnoista? No, sulla on vastaus siihen. Arvaa. Miksi pitää olla laki julkisista hankinnoista? Meillä ei ole lakia yksityistä hankinnoista. Saa ostaa niin mitä huvittaa. Yksityishenkilönä tai osakeyhtiönä. Tämä perustuu tähän julkissektorin rooliin, mitä sä aikaisemmin kuvasit tätä virkamieskuvioon. Joo, juuri näin. Mutta lainsäädäntöä tässä asiassa tietysti on tehnyt oletuksen, että kunnan virkamies, kun hän ostaa, ei omilla, vaan muiden rahoilla, niin on altis korruptio.